Nyt alkaa Kreikan matka. Meitä on varmaan 6 ihmistä tälle. Pysähdyttiin paussille. Sokeri hommii vansaa kaukosin. Kreikkaan on selvitty. Ei haise. Mä tiiän. Ensimmäinen hotelli, missä ei haise. Hyvät ruuat. Mandrino hotelli. Oikeeks kuvat? Ja aika väsynyt niin. Nyt ei oikein lähde videoon tänään. Pitäisköhän käydä ostaa Rolexit tuolta? Tai sitten Hublotit. Tai Omega. Ois ihan hieno Rolexi tohon ranteeseen. Ja kotiin. Sitten varmaan ois kotiin lähtö aika. Aurinko ei paista, mutta niin hiesäkö voi olla. Aika tummaa pilveä. Aika tulee vähän vettä. Aika moni keli täällä. Kastuu jo kamerani. Menee kamerat kiinni. Aha. Nyt on taas mereskengät. Kengässä reikä. Tai ehkä ostaa uudet kengät tällä reissulla. Päivä 2 starttasi Kreikassa. Mutta mennään varmaan tuonne valkoiseen torniin. No niin, päästiin ylös. Jumalan palveluksesi. Se oli Agios Dimitrios. Tule tänne. Nää on uutta kirkkoa taas. Joo, elikkä tämä on rotonda. Suomen kieli. Sitten vastaa EKR. Kunnon päät.
Melkein tuli hätääkö? Luultiin, että juna lähtee 13.00, niin se lähteekin 11.00. Mutta kerettiin. Se on meidän hotelli vai? Ei meillä toimittama koodi. Joo, Ateenassa ollaan. Päästi meitä tänne hotelliin, piti soittaa sinne ja että nyt on väärä koodi ja sitten ne antoi uuden koodin. Ja nyt täällä me ollaan.